Joo. Se on se öljyvaihto viikot. Minkäs minne hanskat laitoin? Tuo. Hyvä. Joo. Tuhannen tiimaa koneessa täynnä. Kyllähän siihen kuuluu jotakin muutakin tuo. Tuhanteen tiimaa, mutta vaihdetaan nyt öljy tässä vaiheessa. Katsellaan sitä muuta sitten myöhemmin. Siinä pitäisi olla kaikki tarpeellinen. Öljyt ja filtteri ja avaimet ja vatiihon laskea. Tee muuta kuin pohjaa auki. Öljy tulos. Oi, jekka. Onpas sulta. Joo, kyllä se auki. Rasvaa täynnä. Tässä muistaakseni oli joku vaijeri, että tämä tipuu heti naamaan tämä peltti. Mä tässä alkaa neljä pelttiä. Mä en tavallaan kummemmin tarvitse sitä aukastakaan. Oh, tuo letku jos tänne saadaan pihalle. Tässä on kiinni. Siihen tarvii jonkun uppaimen vielä. Oli ihan siinä se mitään. No, se on vaan niinku kiinni. Mistä välistä tää niinku pitäis? Se aukeaa väärästä kohdasta. Nyt se tietenkin aukeaa. Kyllä nyt niin väliä, että mistä se lähtee. Oho. Hyvä, hyvä. Mulla on aina semmoinen, että me onnistun aina räpimään tässä hommassa. Aina. Tää hakee vähän paperia. Niinhän se on. Olen toki voinut katsoa etukäteen. Minä muistelin, että siinä on semmoinen hana, että se pitää vielä tuota letkun toisesta päästä hanaa aukassa ennen kuin öljy lähtee valoamaan. Ei, ei täällä semmoisia katsella. Kun koko heiltä on menemään, niin saa pitää turhaa työtä alkaa kuulla. Siinä on vielä jonkun aikaa. Mennään jotakin muutakin vielä tapahtuu. On paperia täällä. Sitten mä pitäis vuodotin löytää. Niin tuota. Tuo. Tuo.
teen sitä mä aluksi. Noinkin vaikea. No täällä ei ole öljyn suodatinta. Kohta tuo vatiikin täynnä. Siellä on suorti. Joo. Enkä tarvii jonkun avaimen. Hyvä. Tarvitsetko kaikki sinne poraan päälle? Luoja mikä pönttö. Hui. Sillä järkevä ihminen varmaan vähän pyyhkäisis paperilla tuolta ympäriltä. No joo. Jaksutto se filtteri tuohon valmiiksi. No. Ja vielä niin tuntuu, että on päällä öljy. Milläs taikuvilla tämä onkin? Siinä on tommoset korot. Noin. Siihen sinne. Riitää tiviste. Koska sillä hanskoilla se on hyvä ratkaisu kanssa. Onhan pois ja uutta tilalle.
Noi. Tää. Hui. Eikö tää nyt toni? No, siinä tuli 60. Pääsin jäppäriin. Joo, sitten sinne pitää laittaa proppu kiinni ja uutta öljyä tilalle. Siltä suurimmat osat on ulos. Minkä mä nyt laitan taas sen jakaari? No miksi sen se menee siihen? Koi! Noi! Noin! Mitäpä sen olla vielä auki? Pari trattivaihtoehtoa, että mikä sopii vai sopiiko mikään. Sen tunnu mitään hyvää, niin eipä sitä tykkää seuraa nyttenkään. Mutta me etsään pukaa koitamaan.
kuville. Niin, kyllä se on auki. Oliko vielä näkis jo tuokin? Te näette siltä. Vaiko me mihinkään järkevään paikkaan? Aivan mauto arvioi, mitä sinne menee, jos saatana tuo pulputtaa tuolla lailla. No, kyllä siellä on niin melkein täynnä. Suuri tiima on se tietenkin vähäisen, mutta kyllä me vähän niinku... Olis sillä pärjää, pitää musta joku kerta lisätä sitten koneelyhyä taas. Onhan se vähän niinku yli tuon fullin. Tää se oli hyvä. Sitten pyöritellään itsemä tuossa öljyssä, mikä tuonne hurahti maahan. Niin, tätä varten, että mulla oli se. On vain. Niin, mitä laitoin? Hui. Tuo. Tämä sopii vähän se. Ei
vähän siivaan tätä tietää. Millä momentilla ne on kiinni sitten? Tämähän oli löysä. Hui hui, kyllä vain, kyllä vain. Vähän se on se kiinni. Oliko muut? Tällä haavaa. Huhhui. Miki, sinä tuli. Eikä niinku mitään tehnyt. Hui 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 hui.
pitääkö ne tuonne toisallekin laittaa. Olisiko tunneet vai mikä siksi? Tää on jotakin paskaa. Kyllä vähän turhan päivä se hankala paikka. Lähden nyt saatana tää rasvanippu mennä. No joo. Yeah.
sitten vielä rasvaa. Ihan heillä tänne toiselle kämpälle sitä. Huhhui. Tätsi tättärää.